Joo, hei vaan kaikille. Minä seison tässä ihan siksi, että lupasin lapsille, että tuon nämä terveiset. Ja nyt minä lunastan sen lupauksen, koska ihan hirveästi pelotti, että jos mä en saakaan sitä mahdollisuutta toteuttaa tätä lupausta. Eli meillä oli lauantaina tuolla THL:ssä salapoliisipäivä. Eli sinne kutsuttiin sijaishuollossa asuvia lapsia ja he lähettivät teille terveisiä. Tällä kertaa meidän salapoliisit on yleensä 6-10-vuotiaita, mutta nyt koska kouluterveyskysely tulee 9, niin nämä oli 9-12-vuotiaita. Saanko tämän muuten diaesitykseksi? En osaa. No se oli ihan ok noin. Eli paikalle saapui eri puolilta Suomea 6 lasta ja heidän perhehoitajiaan. Saivat kommentoida tätä uutta kouluterveyskyselyn sijoitetulle lapsille suunnattua osiota. Ja kaikilla osallistujilla oli paljon huomioita, tarkkoja huomioita. Ja erittäin tyytyväisiä, että pääsivät mukaan. Tässä erään lapsen palaute. Oli tärkeää, että korjattiin, että kyselystä tulee helpompi. Vaikka se kysely oli tähän mennessä aika monen ammattilaisen läpikäynyt, niin silti siellä oli hyvin paljon vielä vaikeita käsitteitä. Sen jälkeen me pyysimme ihan tätä lapea varten heitä kirjoittamaan terveisiä. Miksi on tärkeää, että aikuiset kuulevat tai kuuntelevat lapsia? Ja nyt se toinen, mikä mua kylmäsi, että saanko mä välitettyä ne viestit, joita mä lupasin, ja toinen, mikä mua on mietityttänyt, että me aikuiset otettaisiin nämä viestit oikeasti vakavasti. Jos ei aikuiset satu keksimään mitään. Ja tähän varmaan kiteytyy se kaikkien lasten toive, että he tulisivat kuulluksi, että heillä olisi hyvä olla. Kiitos. Kiitoksia. Tässä oli meidän alustukset ja sitten jatketaan keskustelevammin kahvin jälkeen.